chegou invicto. Satana. Evito. Ei, Satana. Thank you.
muito morco. Muito molo. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu?
Mä en oo ihan varma. Ei ku hei hei hei, eihän tää tota... Tähän on mopo, eiks ookki? Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainan, no, että pääset kotiin, mut... Naamaa. No sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä on tottunut ton mopoautos kanssa. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostekasas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta rattia. No, moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta tota, saadaan me sitä varmaan sellainen kauppakassi sulle. Voit Teimolta käydä hakemaan muroja ja mehua sitten.